mieluista nähdä teitä jälleen tänä iltana täällä tällainen joukko. Torstai-illan kokouksemme, ja voin sanoa, missä Alpo-veljen kanssa olemme, Ilmajoella. Siellä on melkoisesti tilaa, mutta perjantai- ja sunnuntain kokouksia minä en sano. Perjantain kokous on kielletty suomalaisillekin sanomasta siellä heidän kaupungissaan, että äläkää vaan kuiskiko. No niin, tämä alkaa olla jo veikeitä, kun pitää alkaa varkain pitää kokouksia. Ennen ne oli toisipäin, mutta kaikkihan nyt on toisipäin kuin ennen, eikö se ole? Herra tekee jotakin sellaista, mitä kukaan ihminen ei voi tehdä. Ja se herätyksen aalto, mikä nyt Suomessa on lähtenyt pyyhkimään tänä kesänä, me kiitämme siitä elävää Jumalaa. Se ei ole kenenkään ihmisen aikaansaannos, eikä minkään herätysliikkeen aikaansaannos. Sillä minulle on niin suuri määrä tullut kirjeitä eri puolilta ja puhelinsoittoja. Jos ei puhelin tätä pois seinästä, niin sit sinä saa istua koko päivän, kun on kotona. Ja suurin osa soittajista on ulkopuolelta hellun tai herätyksen. Toiset haluavat pelastua, mitä vaikeuksissaan. Ja monet kertovat, että he ovat rukoilleet Jumalaa, että Jumala ilmestyisi tässä maassa ja antaisi tähän maahan herätyksen. Jotkut ovat sanoneet, kansankirkkoon kuuluvat ihmisetkin, että he ovat 20 vuotta odottaneet ja tätä rukoilleet, ja nyt se on tullut. Ja nyt me olemme tulleet aikaan, jolloin Jumala on kääntänyt vielä kerran laupiat kasvonsa tämän kansan puoleen. Voi jospa tämä kansa tajuaisi nyt etsikkoaikansa. Niin surullista kuin minun on se sanoa, mutta tämä on perin lyhyt tämä aika. Ei minun elämääni tällä kertaa varjostakaan mikään muu kuin se tietoisuus siitä, että tämä on perin lyhyt. Ja sitten tulee toinen aika Eurooppaan, jota me emme toivoisi tulevan. Mutta Jumala armossaan tarjoaa aina herätystä ennen tuomioita. Ennen kuin Karjala menetettiin talvisodan jälkeen, miten ihanat herätykset kulki pitkin rajan pintaa Viipurissa ja niillä seuduilla. Kirkot täyttyi, rukoushuoneet täyttyi, talon pirtit oli liian ahtaita, kun Jumalan henki vaikutti ja ihmiset etsi Jumalaa. Miten voimakkaat herätykset oli Kiinassa ennen sitä vallankumousta ja ennen kuin se tuli nykyinen hallitus. Valtavat kansanmassat kaikkialla kokoontuivat etsivään Jumalaa. Toi Myyrjylä kertoi, kun olimme Australiassa, että kun hän rakensi siellä rukoushuonetta, niin hän teki valtavan suuren rukoushuoneen. Ja sanottiin, että häntä alettiin syyttämään sitten, että hän on paha mies. Ja sanoi, ainut syytös oli se, että hän on tehnyt liian suuren rukoushuoneen. Mutta sitten kun herätykset puhkesivat, kaikki sanoivat, sinä teit liian pienen rukoushuoneen. Ihmiset sopineetkaan rukoushuoneeseen, niin kuin ei sovi tänä päivänä Suomessakaan. Eihän meillä ole mitään rukoushuoneita enää, mihin ihmiset kunnolla sopii sisälle. Koska Jumala tarjoaa armoansa, pelastusta, apuansa kaikille ihmisille kaikkialla maailmassa. Ja nyt se on Suomen aika, Pohjolan aika ja ehkä leviää muihinkin maihin vielä Pohjolassa. Eräs raamatun sana, joka on minun mielessäni ollut, luen. Mutta ennen sitä, niin minä tässä mainitsen vaan tässä, mikä kaipuu on ihmisillä. Tässä on eräs tänään tullut kirje. Tässä ihminen kirjoittaa näin. Tänne meidän kokoukseemme hän on tarkoittanut tämän. Jätän nöyrän pyyntöni nyt teille. Rukoilkaa myöskin minun puolestani, kuinka hartaasti toivon, että Jumalan pyhä henki koskettaisi myös minua niin voimakkaasti
pelastaen ja parantaen haluaisin löytää Jeesuksen henkilökohtaisesti. Ja täällä hän jatkaa näin. Mutta jos saatte tämän kirjeen, hän ei ollut varma, että tämä tulee perille, niin ottakaa vastaan esirukouspyyntöni, liittäkää minut niiden monien joukkoon, joiden puolesta rukoilette. Pyyntöni on, että pelastuisin ja parantuisin. Tämä on monen ihmisen sydämen tuska ja hätä tämän päivän Suomessa, tänä päivänä. Hänellä ei ole tilaisuutta tulla, hän on jo 62-vuotias, mutta janoamalla janoo, kun hän pelastuisi. Tässä on lähetetty tänne tätä kokousta varten, luen vain siitä vähäsen. Sanotaan näin, Herran palvelijat, todistus Lapuan urheilu, Lapuan kokoukseen. Haluan kertoa, että Herran parantava käsi sai koskettaa sairasta selkääni lokakuun alussa kokouksessa Lapualla. Olen sairastanut parikymmentä vuotta ja syönyt kaikkia käytettävissä olevia särkylääkkeitä hirvittävät määrät. 80 kertaa olen saanut UKV ja niskan venytystä tähän vaivaan. Sitten tässä kerrotaan, että hän oli Tampereen keskussairaalassa vuosi sitten ortopeksin tautien erikoislääkärin luona. Ja tässä on nimikin Erkki Puranen, jos minä oikein tämän luen. Vain totesi, ettei lääketiede tällaiselle selälle voi yhtään mitään. Vaurioitunut ala on niin laaja, 5 nikaman väliä on halvaantunut, 3 ahtaantunut, kaularanka on, miten se on jotenkin turmeltunut. Tästä oli seurauksena unettomuus ja valtava särky. Ja sitten hän kertoo täällä, että tuossa lokakuun kokouksessa täällä hän yhdellä ainoalla kerralla parani. Sen jälkeen ei ole tarvinnut lääkettä eikä kipua ole ollut. Ja hän sanoo, että minulla ei ole ollut lääkäripulaa, sillä minun poikani on lääkäri, miniani on lääkäri, että siitä ei ole kysymys. Mutta hän kohtasi Jeesuksen Kristuksen parantajana. Luotan nyt sinä, joka makaat selkävaivoissasi ja kärsit niistä siellä istuessasi. Pyhä henki, joka tämän ihmisen paransi. Hän kun laskee voimansa sinun päällesi, sinun selkäsi ja ruumiisi lävitse, silmän räpäyksessä kipu ja särky katoo ja sinä nouset parantuneena ylös. Sen tekee vain pyhä henki. Tässä on toinen kirje, joka tuli eilen. Alkaa näin. Halleluja ja ylistys Herralle. Olen parantunut. En olisi koskaan uskonut, että Herra voisi juuri minulle tehdä tällaista. Tunsin itseni kelvottomaksi ja epäonnistuneeksi ihmiseksi. Ja hän oli Kokkolan urheiluhallissa, ei Kokkolan ammattikoululla. Hän oli kokenut, kun Jumalan voima lankesi hänen päällensä ja migreeni katosi siinä hetkessä. Hän oli ollut kuplahallin kokouksissa 2 kertaa ja hän oli itkien lähtenyt pois, koska hän näki, että hänellä ei ole tilaisuutta päästä rukousjonoon. Siellä ammattikoululla hän koki yleisön joukossa, kun Jumalan voima laski hänen päällensä ja hän parantui. Tässä on 2 muuta tervehdystä tälle kokoukselle. Tässä henkilö kertoo, että hän oli 50% invaliditeetti selkäsärkyjä ja selkävaivojen tähden.
Kun ylistettiin yhdessä kokouksessa Jumalaa, Jumalan voima meni hänen selkänsä lävitse ja hän parantui siinä hetkessä. Ja tässä toi eräs kertoo ja sanoo, että minä oikein haluan ilmoittaa, mitä minulle on tapahtunut. Hän kertoo, että hänellä oli niin vaikea jalkavika ja selkävaivat, että hän kokouksissakin kävi, hän täytyi taksilla tulla, vaikka hän lähellä asui. Ja sanoi, että kun Jumalan voima meni hänen lävitsensä, hän parantui niin täydellisesti, että hän on kulkenut marjassakin metsässä ja missään hän ei tunne kipua enää. Ja kaikki sanoo, että kun Pyhä Henki laskeutui ja kosketti tai meni lävitse, niin silloin se tapahtui. Että saat ystäväni tänä iltana luottaa siihen, että Jumalan voima voi sinut parantaa. Jumalan voima. Ja Jeesus sanoi näin, joka on hyvä meidän muistaa. Aina uudelleen ja uudelleen minun on siitä muistutettava joka kokouksessa, että ihmiset vapautuisivat minusta ja meistä ihmisistä ja uskoisivat, että parantuminen tapahtuu Jumalalta Pyhän Hengen kautta. Huomaa, mitä Jeesus sanoi Johanneksen 5. luvussa. Niin hän sanoi tällaiset sanat näin. 19. jae. Poika ei voi itsestänsä mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, mitä hän näkee isän tekevän, sillä mitä isä tekee, sitä myös poika samoin tekee. Siis Jeesus sanoi itsestään, että poika ei voi itsestään mitään tehdä. Ajattelin, että Jeesus Jumalan poika sanoi, että hän ei voi itsestään mitään tehdä. Vaan mitä? Mitä hän näkee isän tekevän, sitä hän tekee. Siis Jeesus paransi sairaat Jumalan voimalla, Pyhän Hengen voimalla, sillä voitelulla, joka tuli hänen yllensä, kun hän oli kasteilla Jordanissa. Sillä voitelulla hän paransi sairaat. Ja Jeesus vetosi tähän, että minä itsestäni voi, vaan isä tekee teot. Jumalan voima tekee teot. Ja tämä sinulle pitää olla selvä, että sinä voit parantua ja vapautua. Että sinä odotat parantumista vain sieltä, mistä parantuminen tulee. Jumalan kiitos. Eräs Raamatun sana, josta äsken sanoi, joka on ollut mielessäni, niin muutama sana. Se löytyy Luukas 13. Ja siellä kerrotaan eräästä naisesta, joka oli sairastanut pitkään, 18 vuotta. Se on pitkä aika sairastaa 18 vuotta. Raamattu kertoo hänestä erikoisesti kolme asiaa. Hän oli koukistunut, täydelleen kykenemätön oikaisemaan itsensä. Toinen asia, hän oli heikkouden hengen vallassa. Ja kolmas asia, minkä Jeesus hänestä mainitsee, saatana oli sitonut hänet. Siinä on ihmiselämässä kärsimystä. Jos on sellainen selkävaiva ja vika, että on 18 vuotta koukistunut, on heikkouden hengen vallassa ja on saatanan sitoma, niin ihmisellä on kärsimystä aivan tarpeeksi, eikö totta? Nyt on eräs sapatti. Juutalaiset olivat tulleet sapattina synagogaan, niin kuin heidän tapansa oli. Ja Jeesus tuli tuona sapattina tuohon synagogaan. Synagoga siellä useimmiten oli sellainen, että miesväki oli täällä alhaalla, parve oli siellä perällä ja naiset oli siellä parvekkeella. Nyt meillä on ruotsalaiset parvekkeella. No niin. Ja sitten sen kokoushuoneen keskustassa oli pieni aitaus. Ja se, joka puhui tai luki pergamentikääröjä, hän tuli siihen keskelle sen aitauksen sisäpuolelle ja puhui siitä sitten läsnä olevalle yleisölle. Nyt Jeesus on synagogassa. Hän on siinä keskiosassa.
Kirjakäärö oli hänelle tuotu, se oli tavallisesti siellä perällä oli sellainen kaapit tai hyllyt, jossa näitä kääröjä säilytettiin. Synagogan esimies toi sieltä tämän kirjekäärön siihen keskelle. Puhuja luki siitä, rulla käärittiin kokoon ja vietiin pois ja sitten puhuja alkoi puhua tekstistä, minkä hän oli lukenut. Nyt kaikki tämä oli näin tapahtunut. Ja Jeesus puhui siellä tälle läsnä olevalle kansalle. Nyt Jeesuksen huomio kiintyi siinä puheensa aikana siellä parvekkeella olevaan erääseen naiseen. Yhteen ainoaan henkilöön Jeesus kiinnitti huomionsa. Kyllä Jeesus huomioi kaikki läsnä olevat siellä muutkin, mutta erikoisesti hänen huomionsa aina kiintyi tähän yhteen naiseen. Ja Jeesus näki, että tämä nainen on sairas. Näki, hän on koukistunut, näki, että hän on saatanan sitoma. Jeesus keskeyttää yhtäkkiä puheensa, ojentaa käteensä sinne parvekkeelle ja kutsuu tuota naista luoksensa sinne alas. Tämä nainen joutui elämänsä vaikeimman ratkaisun eteen. Ensinnä siellä hän oli Jumalan palveluksen aikana vain miehet siellä alhaalla ja naiset siellä parvella. Hän tiesi, että hänellä ei ole perinnäissääntöjen mukaan oikeutta mennä tuonne alas. Jos minä teen tämän liikkeen ja lähden täältä, kaikki nämä kanssasisaret täällä parvekkeella tuomitsevat minut. Ja kun minä astun tuonne alas, siellä jokaisen miehen katse suuntautuu minuun. Miksi sinä tänne tulet? Sinun paikkasi on siellä parvekkeen. Sitten toisekseen. Jeesushan ei ollut juutalainen virallinen pappi. Jeesushan oli vain, niin kuin luultiin, puusepän poika. Ja nyt on sapatin päivä. Ja Jeesus kutsuu tuota naista tuolta parvekkeelta tulemaan tänne alas. Parantumaan ja pelastumaan, joka oli kaikkia juutalaisten perinnäissääntöjä ja tapoja vastaan. Ja nainen tiesi, että jos minä lähden alas, ensimmäisenä synagogan esimies tulee minua nuhtelemaan. Ja on olemassa se vaara, että minut vielä tämän käyttäytymiseni tähden, joka ei ole sovinnaista tähän tilaisuuteen, minut voidaan erottaa vielä synagogasta. Ja jos minut vielä erotetaan synagogasta tällä paikkakunnalla, minä olen kaikkien ihmisten merkitsimä ihminen. Ja ainainen huuhu ja puhe kulkee tällä paikkakunnalla. Se nainen rikkoi isien perinnäissääntöjä vastaan, käyttäytyi synagogassa sillä tavalla, että hänet jouduttiin erottamaan, eikä ole tervetullut enää tänne synagogaan. Ja koitapa ajatella, hän oli 18 vuotta ollut sairas. Niin hän oli menettänyt kaikki ystävänsä melko varmasti tämän 18 vuoden aikana. Hänen ainut paikkansa, mihin hän vielä voi mennä. Ja jossa vielä pieni toivon kipinä lepatti, että kun hän menee sapattina synagogaan, jos siellä joku lohdutuksen sana tulisi minun sieluuni. Hän oli odottanut sitä 18 vuotta, mutta ei sitä ollut vielä tullut. Mutta hänellä oli kuitenkin toivo. Ja nyt hän saa pelätä, että jos minä menen tuonne alas vastoin kaikkia näitä tapoja ja sääntöjä, niin menee vielä tämäkin mahdollisuus. Edes synagogassa minä en voi enää käydä. Missä minä poloinen sen jälkeen liikun, menee tämäkin mahdollisuus minulta. Hänen ei ollut helppo ratkaista, kun Jeesus katsoi häneen. Ja sanoi, tule tänne alas. Mutta tämä nainen miettii hetkisen.
Hän laskee elämän arvot lyhyessä ajassa uudestaan. Ja hän toteaa, että enhän minä oikeastaan menetä mitään. Minähän olen jo ystäväni melkein kaikki menettänyt. Minä olen työkykyni menettänyt. Minulta on terveys mennyt. Ja oikeastaanhan minä täälläkin olen vieras ja muukalainen. Eihän minun täälläkään ole suurempaa huomiota kiinnitetty. Ja eihän täälläkään kukaan ole kättänsä koskaan minun päälleni 18 vuoden aikana laskenut ja rukoillut minulle terveyttä. Eihän minulla ole oikeastaan mitään menetettävää. Ja hän ratkaisee yhtäkkiä, minä menin. Jeesuksen kutsu, vetoomus oli niin voimakas, että hän astui kaikkien näiden estävien voimien yläpuolelle. Ja hän päätti, minä menen. Seuratkoon tästä mitä tahansa, mutta minä menen. Synagogassa on niin hiljaista, että jos neula olisi pudonnut, se olisi kuultu. Kun tuo nainen kääntyy siellä parvekkeella, kun hän oli koukistunut ja heikkouden hengen vallassa, niin hän ei hyppinyt niin kuin minä täällä saatan joskus pomppia. Hän tulee hiljaa sieltä alas, rappuja, askel askeleilta. Naiset seuraa siellä koko ajan hänen tuloansa. Pyörittävät päätänsä. Häpee. Häpee. Kehtaatkin. Hän vain menee. On viimeisellä askelmalla. Alkaa astua salin puolelle alas. Jokainen mies on kääntynyt sinne päin, mistä hän tulee. Ja kun juutalainen katsoo vihaisesti, niin hän katsoo vihaisesti. Minä olen tavannut juutalaisen nuoren miehen vihaisen katseen, kun todistin Jerusalemin kadulla Jeesuksesta. Minä tajusin, että minun on nyt väistyttävä. Joo, tai kivi tulee, ja minä väistyin tarpeeksi ajoissa. Synagogan esimies seisoo siellä virallisella paikallaan, ja katsoo sieltä, ja toivoo, että tuo nainen kääntäisi edes vähän katsettaan minuun, niin minä kääntäisin katseellani hänet takaisin äkkiä. Mutta onneksi tuo nainen ei voinut nähdä synagogan esimiestä, koska hän oli koukistunut. Hän tulee näin. Joo. Niin. Ei se aina vahingoksi ole, jos jotakin onnettomuuttakin on ihmiselle tapahtunut. Joskus se onnettomuus voi kääntyä suureksi onneksi. Niin kuin minunkin elämässäni. Minä sanoin vaimolle tuolla, kun tulimme autossa ajelle tänne päin, kun oli puhetta yhdestä ja toisesta asiasta. Että jos minun elämässäni ei olisi ollut niitä onnettomia, raskaita kuolemanpäiviä, sydäntauteja, syöpäsairauksia ja monia muita, minä sanoin, että ei näitä kokouksia täällä ei olisi, emme me olisi tänne nyt matkalla. Onneksi muuttui minulle katkera murhe, sanoo Jumalan sana. Älä ole surullinen siitä, jos sinun elämäsi on ollut onnetonta tähän iltaan asti. Kiitä niistä onnettomista, raskaista päivistä, mitä sinulla on ollut. Se on eräs hetki, kun Jumala kääntää kaiken toisinpäin. Ja toisten ihmisten parhaaksi. Tämä nainen tulee sieltä. Ja hiljaa tulee. Ja hän ei näe pitkälti ympärilleen, koska hän ei pysty nostamaan päätänsä ylös. Katsoo vain siinä pari metriä eteenpäin ja jalkoihinsa. Sellaisena hän tulee ja tulee siihen aitauksen viereen ja Jeesus on siellä aitauksessa ja odottaa häntä rauhallisesti hänen tuloansa. Koska oli kutsunut, niin ei Jeesus siinä puhunut mitään. Hän odottaa vaan tätä naista, kun tämä nainen tulee. Lopulta. Tämä nainen on siinä aitauksen vieressä, niin kuin tuossa on nyt tuo aita. Todennäköisesti hän oli jo niin väsynyt, kun hän sieltä ponnisteli niillä vähäisillä voimillaan tulemaan, että ottaa siitä kiinni, huokailee siinä, kyyneleet ehkä putoilee siinä synagogan lattialle. Ei hän tiedä, mitä tässä tapahtuu. Ei hän tiedä, mitä Jeesus hänelle tekee. Hän vain totteli tuota yhtä ainoata kutsua, nainen, tule tänne. Ja hän tuli. Ja hän on siinä ja odottaa. Hetken kuluttua Jeesus ojentaa kätensä. Koskettaa häntä otsaa tai hänen selkäänsä.
laskee käden hänen päällensä ja sanoo hänelle näin: nainen, sinä olet päässyt heikkoudestasi. Ja Jeesus odotti. Ja mitä tapahtui siinä hetkessä? Jeesushan sanoi: isä tekee teot. Jumalan henki laskeutui siinä silmän räpäyksessä tuon naisen ruumiin ylle. Pyhä henki lävisti hänen koko ruumiinsa, hänen selkänsä. Meni jokaisen solu ja jokaisen selkänivelle lävitse kiireestä kantapäähän asti. Ja tuo nainen tuntee, kun tuo voima menee hänen olemuksessaan. Hypähtää pystyy, oikaisee itsensä suoraksi. Ja kohottaa varmaan kätensä. Mikä ihme? Silloin hän unohtaa juutalaiset fariseukset ja kirjanoppineet ja mummot parvella ja tummut ja kaikki muuta hypätelee siinä. Ja Raamattu sanoi, ja hän ylisti elävää Jumalaa. Ylisti Jumalaa. Ylisti Jumalaa. Hän ei osannut mitään muuta tehdä, mutta kun hypähtelee siinä vaan ja ylistää elävää Jumalaa. Koko synagoga Jumalan palvelus meni ihan sekas. Ihan sekas. Kyllä monessa kirkossa ja rukoushuoneessa menisi tänään Jumalan palvelukset sekaisin, kun Jeesuksen voima vaan kerrankin siellä pyyhkäsee jonkun läpi, niin se on heti sekas. Mutta voi sulonen sekaisuus. Halleluja! On jotakin sekasta, mitä taivaskin rakastaa. Jumala on yleensä järjestyksen Jumala, mutta on jotakin, mitä Jumala rakastaa, kun hengellinen kokous menee sekasi. Että ihmiset parantuu ja pelastuu ja alkaa ylistämään elävää Jumalaa. Se on se, mitä Jumala rakastaa, hallelujaa. Ja sitä varten Jeesus tulikin. Mutta miten se kävi, kun tämä meni sekaiseksi, tämä synagoga homma siellä sinä sapattina? Hetken aikaahan siellä käy suhina vaan siellä salissa ja nainenkin pitää niin kovan metakan siellä, kun ylistää Herraa, ettei hän siellä kukkaan saa sana vuorua. Mutta rauhoittuhan se kaikki sitten jonkun ajan kuluttua. Ihmiset töllistelee tätä naista. Ja nainen siinä vaan kuin 17 keväinen neitonen hypätelee ja varmaan ei pysynyt paikallansa siinä. Voi olla, että kiersi sitä koko kehää siinä vaan. Niin sitten kun rauhoittui vähän tämä tilanne, synagogan esimies astui esiin närkästyneenä, hyvin kiukkusena. Ja rupesi puhumaan kansalle. Ei ollenkaan kysynyt, että Jeesus vieläkö sulla on jotakin sanomista tai pidätkö sä loppurukoukset täällä. Ihan vaan omin lupinsa vaan rupesi synagogan esimies puhumaan niin kuin Jeesus olisi ollutkaan. Ja puhui kansalle ja sanoi näin: 6 päivä on, jona tulee työtä tehdä. Tulkaa niinä päivinä parannuttamaan itsenne, mutta älkää tulko sapatin päivänä. Minusta tuntuu, että 6:tena päivänä se synagoga ei ollut edes aukikaan. Minä vähän pelkään, että se oli monen arkipäivänä kiinni koko synagoga. Voi olla joskus aukikin, mutta ei se joka päivä ollut auki. Että ihan kirjaimelleen ei sitä olisi voinut toteuttaakaan, että tulla 6:tena päivänä parannuttaa itseänsä. Ja ihan siinä 6 päivää tarvitakaan, kun Jeesus parantaa. Se oli vain 5 sekuntia. Niin. No niin. Ja ne oli hänelle niin pyhiä ja arvokkaita nämä isien perinnäissäännöt, että hän mieluimmin meni näiden perinnäissääntöjen kanssa helvettiin kuin Jumalan armon kanssa taivaaseen. Voi surkeuksien surkeus sen. Jos sä oot yhtä höpörö kuin tuo synagoga esimies, niin lähde kotias kahville. Mitä täällä istut? Niin, se on ihan turhaa. Ja kun tämä mies sitten lopetti puheensa lopulta, niin Jeesus ottaa vielä puheenvuoron ja sanoo näin tähän tapaan: kuulkaahan nyt, ystävät, jos teiltä sapattina härkä putoo kaivoon, taikka jos se pitäisi viedä laitumelle sapattina, niin ettekö te nyt veisi sitten härkäänne sapattina ollenkaan laitumelle ja syömään taikka seimen ääreen? Totta kai, eihän nyt härkää saa nälässä pitää. Pitäähän sillä nyt ruokaa antaa sapattinakin. Hyvä on. Entä jos teillä on aasi ja tällä aasilla on sapattina jano, niin viettekö te sapattina aasi juomaa vai miten te menettelette?
Tietysti! Älä hulluja kysele! Totta kai nyt aasin täytyy juoda saada sapattina! Jeesus pyörittää päätänsä. Kääntyy tähän naiseen päin ja sanoo. Ja tätä naista, joka on Abrahamin tytär, siis lupausten lapsi, jota saatana on pitänyt sidottuna, katso jo 18 vuotta. Tätäkö ei olisi pitänyt päästää tästä siteestä sapatin päivänä? Ja Raamattu sanoo, kaikki hänen vastustajansa häpesivät. Mutta huomaa, minkälainen voi olla kovettunut ihmissydän. Ne armahtivat härkää sapattina, ettei härällä ole nälkä. Ne armahtivat aasia, ettei aasilla olisi jano. Mutta ajattele, eivät olisi armahtaneet Jumalan luomaa kärsivää ihmislasta, joka 18 pitkää vuotta oli ollut saatanan sitoma, heikkouden hengessä ja täydelleen kykenemätön oikaisemaan itsensä. Jos missä paljastuu ihmissydämen kovuus, niin tässä. Mutta samalla Jumalan valtava armo, valtava rakkaus, suorastaan uhma kaikkia syntiä, saatanaa ja sen juonia vastaan. Mutta Jumalan rakkaus keskittyy yhteen ainoaan ihmiseen, yhteen ainoaan kärsivään persoonaan. Auttaa tätä ihmistä vapauteen, saatanan vallasta, heikkoudesta ja sairauden siteistä. Ja tämä nainen vapautui. Minä en tiedä, menettikö hän ystävänsä siellä tai ei. Se ei kuulu minulle se asia, mutta hän sai joka tapauksessa Jumalan lapsen nimen, iankaikkisen perinnön, syntinsä anteeksi, ruumiin terveyden. Ja hänestä tuli elävä todistus sille paikkakunnalle, että Jeesus Kristus rakastaa kärsiviä ja syntisiä ihmisiä. Ja ajattelepas ystäväni, kun Raamattu sanoi hebrealaiskirjeessä 13 ja 8, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sama Jeesus. Ero vain on nyt siinä, että me emme häntä näe, koska hän nousi ylös ja istuu ylimmäisenä pappina valtaistuimella. Mutta hän täytti lupauksensa ja lähetti pyhän henkensä kaiken lihan ylle. Ja hänen henkensä tekee tänään täällä sitä, mitä Jeesus teki lihansa päivinä silloin. Ja hänen henkensä lepää sinun ylläsi tässä kokouksessa tänä iltana. Ja kun sinä kohotat katseesi Jeesukseen, alat ylistää pyhän hengen voimasta ja voitelusta, joka laskeutuu sinun päällesi, sinä vapaudut, sinä pelastut, sinä parannut. Ja sinä muutut toiseksi mieheksi ja toiseksi naiseksi. Tämän saa aikaan pyhä henki. Ja saat uskoa minua, että ei tällä naisella niin vahva usko ollut. Kuinka voi olla ihmisellä vahva usko, joka on heikkouden hengen vallassa, kykenemätön oikaisemaan itsensä, ja jota saatana on pitänyt sidottuna 18 vuotta, ei hänellä voinut olla kovin vahva usko, vai mitä arvelet? Mutta mitä hän teki? Yhden asian. Jeesus kutsui ja hän totteli. Jeesus kutsui ja hän totteli. Ja Jeesus teki loput. Jos sinä tahdot tänä iltana pelastua, sinä pelastut. Se on aivan sama, kuka sinä olet. Sinä pelastut, jos sinä tahdot, kun Jeesus kutsuu sinua. Sinä vain tulet ja hän pelastaa ja sinä vapaudut. Vaikka olisit ollut 80 vuotta saatanan sitoma, ei se ratkaise mitään. Sama voima, kun menee sinun lävitsesi, niin se on aivan yhdentekevä ikä ratkaise tätä asiaa. Vaan Jumala voima, kun sinä tahdot tulla hänen luoksensa. Ja sairaus, mikä sinussa on, se on aivan sama, mikä sairaus se on. Kun pyhä henki tulee sinun päällesi ja Jumalan voima menee sinun ruumiisi lävitse, niin tämä voima työntää tämän sairauden. Ja siellä voi selkänikavat mennä paikoilleen, kun ne ei edes niksahtele.
semmoinen kuin Jumalan henkiä voi verrata myöskin öljyyn. Ne öljyssä pistetään paikalle. Te ei kipiääkään ota. Herta kaikkiaan, kun mua kerran väänteli yksi ja yritti panna jänteitä jäseniä paikalle ja mitä vääntelikään, niin minä ihan pelkäsin, että menee lopukki irti. Mutta kun Pyhä Henki, hallelujaa! Oi siunattu Pyhä Henki, kun hän kosketaan ihmisen ruumista. Siinä on tuo siunattu, voiteleva, parantava, suloinen voima. Ja se ei edes koske, kun hän parantaa. Me kiitämme kaikista lääkäreistä, sairaaloista ja sairaanhoitajista, elävää Jumalaa. Ja me olen äärettömän kiitollinen, että tässä maailmassa on lääkäreitä ja toivoisin, että olisi vielä enempiä ja vielä parempia. Mutta näkyy olevan tosi asia se, että kaikki eivät vaan ole tähän päivään mennessä parantuneet. Eihän meillä olisi 400-500 rukousjonossa jo iltaisin, jos kaikki olisi parantuneet. Mutta ei sinun tarvitse olla toivoton. Pane luottamuksesi ylösnouseeseen Jeesukseen. Ja odota yksin häneltä, mitä hän henkensä kautta tekee sinulle tänä iltana. Toivo katsoo aina tulevaisuuteen, mutta usko sanoo tänään. Tänään! Usein rukousjonossa täällä, kun ihmisiä tulee, ne sanoo, minä toivoisin, että minä parantuisin. Minä heti riisun ne tästä toivon ajatuksesta. Mä otan, toivo katsoo tulevaisuuteen, mutta usko sanoo, nyt! Jaa, tosiaan, nyt! Silloin lähdettiin toiseen maailmaan. Halleluja! Siinä silmän räpäyksessä. Se on ihmeellinen asia tämä täydellinen antautuminen Jumalan armovaraan. Täydellinen antautuminen Pyhän Hengen varaan ja Pyhän Hengen toiminnalle. Kyllä siinä on käsittämätön voima. Ihmisjärki ei voi tajuta sitä, mutta eihän se tarvikaan sitä tajuta, kun hän nyt tajuaa, että osaa edes työssä kunnolla tehdä. Mutta Pyhä Henki tietää, mitä ihminen tarvitsee. Ja hän tietää, minkälaisen voima-annoksen hän kullekin antaa. Kuinka paljon täällä on tänä iltana semmoisia kuulijoita, jotka eivät ole ollut ennen mukana täällä? Nostakaa käsi ylös. Voi valtava määrä sentään. Tervetuloa nyt näin lopussa vielä Matin tervetulotoivotuksen lisäksi. Niin, te varmaan voitte hämmästyä täällä loppukokouksessa, kun Jumalan voima lankee väkevästi tämän yleisön ylle, kun ihmiset eivät pysy täällä pystyssä, kaatuilevat tuonne maahan veljeen, käsivarrethan siellä ottaa vastaan ja laskee lattialle. Te voitte sitä hämmästyä. Niin on kaikki muutkin hämmästyneet. Mutta me emme pyri siihen, että me pyrkisimme teitä kaatamaan. Siinähän ei ole mitään järkiä yrittää ihmisiä kaataa. Ja minä olen jyrkästi kieltänyt jokaista avustajaa, että ei saa laskea edes kättänsä raskaasti kenenkään olkapäälle tai otsallekaan. Ei raskaasti edes laskea kättänsäkään, puhumattakaan, että mitenkään saisi auttaa, että ihminen kaatuisi. Me emme auta Pyhää Henkiä, muistakaa se, vaan Pyhä Henki auttaa meitä. Ja minä uskon, että kun Jumalan voima laskeutuu niin voimallisesti, niin kuin Raamatun lehdiltä sen näemme monista kohdista, niin tämä heikko savimaja ei kestä sitä voimaa, joka tulee vapauttavana, pelastavana, parantavana, ihmisen elämän muuttavana voimana, että hetkiseksi tämä savimaja toisilta menettää otteensa ja putoo lattialle voimattomana, mutta nousee ylös sieltä uuden voiman saaneena. Ja jos niin käy, että sinä et putua lattialle Jumalan voimasta, älä siitä ole pahoillasi. Eihän se ole se pääasia, että kaatua, hyvänen aika. Kaatuuhan ihmiset tuolla joka päivä, niitä kompuroi joka paikassa. Eikä ne ole kuin rapasia sen jälkeen. Pääasia on se, että Jumalan henki tulee sinuun. Että sinä vapaudut synneistäsi. Pelosta, jonka vallassa nykypäivän nuoriso elää melkein kohta 40%. Vapaudut masentuneisuudestasi, vapaudut sairaudestasi, täytyt Pyhällä Hengellä ja tulella ja saat uusin kielen ylistä elävää Jumalaa uudessa voitelussa. Siitä on kysymys. Siitä on kysymys. Mutta koska Jumalalla on nyt niin kiire
antaa tämän kansan ja koko Euroopan keskelle herätyksen, niin Jumala näyttää antavan sen pyyhkiä niin väkevällä tavalla. Olkoon ihmiset Jumalan kieltäjä tai ei. Hyväksytkö taikka ei, se on yhden tekevä, niiden vaan täytyy tunnustaa, että yliluonnollinen Jumalan voima liikkuu. Ja niin on suljettava suunsa. Minä olen joiltakin reporttereilta, kääntymättömiltä miehiltä kysynyt, kun ne ovat valokuvanneet ja filmanneet, mistä arvelet tämän tulevan, sinähän näet, että me emme tee mitään. Eräskin nosti sormensa ylös ja sanoi hiljaa minulle, kai se tulee tuolta. Tämä reporteri oli oikeassa. Se tulee sieltä. Jumalan maailmasta. Se on tullut sieltä kaikkina aikoina. Se voima, mikä ihmiset muuttaa, pelastaa, parantaa ja tekee heistä onnellisia ihmisiä. Nyt me ylistämme Herraa, nousemme ylös. Ja annamme kaiken kiitoksen Jeesukselle tänä iltana. Kaiken ylistyksen Herralle. Ja minä uskon jokaisen, joka on läsnä ollut, täytyy tajuta se, että me korotamme vain yhtä ainoata miestä Jeesusta Kristusta. Ja me tunnustamme vain yhden ainoan sovittajan Jeesuksen Kristuksen. Ja yhden ainoan voiman, pyhän hengen voiman, Jumalan kolmannen persoonan voiman, muuttavana voimana täällä maan päällä. Nyt me ylistämme Herraa. Ja me teemme nyt niin kuin ennenkin, koska tämä on nopein tapa saada apu Jumalalta. Että Jumalan pyhä henki suoralta kädeltä koskettaa sinua siellä, missä sinä seisot. Niin laskepas nyt kätesi sairaan ruumiin osasi yllä. Siellä on jos kuinka monta selkävaivaista, niitähän on paljon. Siellä on päänsärky, migreenipotilaita, astmapotilaita, sydänsairaita, lonkkavikaisia, polvivikaisia. Minä sain aamulla heti, kun panin tepselin seinään puhelinsoiton tuolta läheltä Oulua, sieltä maaseudulta. Eräs mies nimeltään Hiltunen soitti. Hän kertoi aikaisemmin, että hän olisi kohta joutunut rullatuoliin. Hänen polvensa oli aivan loppu. Ne olivat turvonneet ja hänen oli vaikea kävellä. Hän painaa lähes 90 kiloa. Sydän oli loppu, nitrot oli aina mukana. Ja kun siellä Oulussa oli ne kokoukset, Jumalan voima lankesi silloin sunnuntai-iltana hänen päällensä. Ja siinä silmän räpäyksessä hän parantui. Ja tänä aamuna hän soitti. Hän sanoi, hän on niin onnellinen. Hän on niin onnellinen. Turvotus on kadonnut. Polvet ovat parantuneet. Sydäntabletista minä en edes tiedä, missä nitrot on enää olemassakaan. Ja minä olen näyttänyt vaimollenikin, että katson nyt, että minulla on uudet polvet. Ja miten se tapahtui? Pyhä henki laskeutui hänen päällensä ja Jumalan voima meni läpi hänen polviensa ja pyyhkäisi sairauden pois ja toi terveyden tilalle. Oi miten suloista se on, eikö totta? Ja nyt me ylistämme Herraa aivan vapaasti. Unohda minut ja ajattele vain Jeesusta ja anna vain kunnia Jeesukselle ja kiitä siitä, mitä pyhä henki juuri nyt tekee. Siitä, mitä pyhä henki juuri nyt tekee. O Jeesus rakas. Jeesus, minä kiitän sinua siitä, että pyhä henkesi on laskeutunut Jeesus tämän joukon ylle nyt. Kiitos Jeesus, sinun voimasi Jeesus on laskeutunut tämän joukon ylle. Herra, me ylistämme sinua. Me palvomme sinua Jeesus. Me jumaloimme sinua. O Jeesus rakas, kiitä vapaasti Herra. Kiitä terveydestä juuri nyt. Sinulla on, jolla on kipeä selkä siellä. Sano, että kiitos Jeesus, minun selkäni paranee nyt. Ja Jumalan voima menee sinun ruumiisi lävitse. Ja sinä vapaudut. O Jeesus, halleluja. Kiitos siunattu Jeesus. O mestari rakas. Kiitos, pyhä henki, siitä, mitä juuri nyt teet. O Jeesus, Herra, minä kiitän siitä, että ihmiset vapautuvat. Kiitäpäs nyt sinä, jolla on se päänkipu siellä, niin kiitäpäs nyt siitä, että sinä vapaudut juuri nyt. Ja tule sitten myöhemmin sanomaan, mitä sinulle tapahtui. Oi, kiitos, Jeesus, rakas. O mestari, rakas.
Kiitäpäs nyt sinä, jolla on se astma siellä. Ja se ei ole millään korjaantunut eikä mitenkään lähtenyt. Pidäpäs nyt kättäsi siinä rintasi päällä. Ja sano, että kiitos Jeesus Jumala. Sinun voimasi menee minun lävitseni nyt. Kiitos mestari Kallis. Oo Jeesus. Herra, me ylistämme sinua. Me palvomme sinua. Oi kiitos Kallis Jeesus. Kiitos siunattu vapahtaja. Oo Jeesus. Oo Jeesus. Kiitos Jeesus, amen. Oo mestari Kallis, halleluja. Oo Jeesus. Oo Herra, ole ylistetty siitä, mitä Pyhä Henkesi tekee juuri nyt. Amen. Nyt minulla on tärkeä kysymys. Sama, minkä Jeesus teki tuolle synagogan naiselle. Hän kutsui. Minä kysyisin tässä toisten palvoessa ja rukoillessa. Kuinka monta on mukana tänä iltana, jolla ei ole pelastusvarmuutta? Ja haluaisit saada sen ja toivot, että muistamme sinua rukouksin. Saat kohottaa kätesi. Siellä alkaa nousta käsiä kaikkialla. Siis joilla ei ole pelastusvarmuutta ja toivot, että me muistamme teitä rukouksin. Saatte nostaa kätenne merkkinä ja me muistamme teitä. Siellä on joka puolella, siellä perällä asti, aivan siellä eteisellä. Siellä Jumala teitä kaikkia ja aivan siellä ravintolan perällä asti ja täällä. Oi Jeesus, teitä kaikkia siunatkoon. Nyt teidän kaikkien toisten täytyy hetkisen odottaa. Ruumiin terveys on niin äärettömän kallis asia, mutta se on tätä aikaa varten. Sielun pelastus koskee ikuisuutta. Se astuu edelle ruumiin terveyden. Nyt nämä ystävät, joilla ei ole pelastusvarmuutta, saatte etuoikeuden ja tulla ensiksi tähän eteen. Ja me täällä siunaamme teitä ja minä sanon teille muutaman sanan. Jos olisi mahdollisuus nähdä valtaistuimen läheisyyteen, missä istuu Jeesus Kristus ylimmäisenä pappina. Jos te näkisitte enkelijoukot siellä valtaistuimen ympärillä. Te hämmästyisitte, kun ne painavat päänsä siellä maan alas. Kunnioittavat Jeesusta, sanovat, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa. Ja kun he laulavat kuorossa, varmaan nyt jo pelastus tulee Jumalalta ja Karitsalta. Ja kun enkelit iloitsevat jo yhden syntisen pelastuksesta, oi mikä riemu siellä ylhäällä on tänä iltana, kun tällainen joukko riistetään saatanan valtakunnasta ja heidät siirretään rakkaan Jumalan pojan valtakuntaan ikuisiksi ajoiksi ja perkele menettää uhrinsa. Ja helvetin väki vähenee, mutta taivaan joukot lisääntyy. Ei ole ihme, jos taivaassa ylistetään. Ja kaikki sen tähden, että Jeesus Kristus kuoli sinun tähtesi ristillä. Ja että hän elää voittajana tänä iltana valtaistuimella. Nyt te, jotka olette tulleet tähän eteen, kuunnelkaa, minulla on muutama sana teille. Auttaakseni teitä. Jeesus sanoi näin. Sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Tulitteko Jeesuksen tykö, niin nostakaapa kätenne. Amen. Siis Jeesus sanoi sitä, joka tulee minun tyköni. Te tulitte Jeesuksen tykö, te olette itse sen tunnustaneet, ei meidän ihmisten, vaan Jeesuksen tykö. Ja huomaa tarkasti, mitä Jeesus jatkoi. Sitä minä en heitä ulos.
sinä tulit, hän ei heitä sinua ulos. Jos jäät Jeesuksen tykö, niin nostapa kätesi. Näin on. Ja ajattele, hän sanoi, minä en heitä ulos. Vaikka sinun elämässäsi tämän päivän jälkeen on taisteluita, vaikeuksia, ahdistuksia, sinä voit lankeilla ja kompuroidakin. Mutta muista nyt, mitä Jeesus sanoi. Minä en heitä sinua ulos. Minä en heitä sinua ulos. Täällä on todennäköisesti joitakin äitejäkin, vaikka suurin osa on nuorta väkeä. Sinulla on ollut lapsi, kaksikin. Tämä sinun lapsesi, vaikka sinä puit hänet puhtaaseen pukuun ja uuteenkin, meni ulos, kaatui, likasi sen, loukkasi sinuakin jollain tavalla. Mutta ethän sinä heittänyt sitä lasta kadulle sen tähden, eihän. Vaan mitä? Sinä otit sen lapsen lähemmäksi itseäsi, kun hän oli ennen. Ja pesit hänet, panit puhdasta päälle ja hyväilit, eikö totta, jos hän itki. Kyllä kai Jeesus on armollisempi kuin yksikään äiti. Muista tämä, hän ei heitä sinua ulos, koska sinä tulit hänen luoksensa. Ja eräs toinen avainsana pelastukseen on Johanneksen 1:12. Siellä sanotaan näin. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän, siis Jeesus, antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Sinä uskot, että Jeesus on Jumalan poika, eikö totta? Nostapa kätesi. Amen. Ja Jumala antaa sinulle, ja Jeesus antaa sinulle oikeuden tulla Jumalan lapseksi. Niin kenen lapsi sinä silloin olet? Sanoppa sinä. Entäs sinä härmäläinen? Kene? Aamen. Jumalan lapsi, eikö totta? Ja nyt kun sinä olet saanut lahjaksi, syntisi anteeksi, että sinä uskoit, että Jeesus on Jumalan poika ja tuli tänne tykönsä, niin sinä perit tänä iltana enempi kuin koko maailma. Arabimaailmaan virtaa valuuttaa yli 6000 markkaa sekunnissa. Se on paljon rahaa, eikö? Yli 6000 markkaa sekunnissa menee arabimaihin rahaa öljystä. Mutta vaikka virtaas 60 miljoonaa sekunnissa, niin kaikki on vain vanhan Helsingin Sanoman arvoista sen rinnalla, että sinusta tuli Jumalan lapsi. Sillä sinä perit koko taivasten valtakunnan Kristuksen kanssa. Ja hallitset kerran hänen kanssaan 1000-vuotisessa valtakunnassa ylösnousemusruumiissa. Jos sinulla on tällainen lahja saatu lahjaksi, mitä tämmöisestä lahjasta pitää tehdä tai tulisi tehdä? Kiittää. Onko kaikki samaa mieltä? Sinä nuori mies myös. Ja nyt me kiitämme kaikki yhdessä pelastuksesta. Kaikki, koko yleisö. Ja nämä vasta jättäytyneet. Avaa nyt ensi kerran suusi ja sano kiitos Jeesus, että minä olen pelastettu. Sano ensi kerran kiitos, että minun syntini on annettu anteeksi. Sano se nyt. Sano se ääneesi oikein. Ja tapahtuu ihme. Sinä voit täytyä pyhällä hengellä tässä seisoessasi ja parantua tässä seisoessasi. Sillä pelastus ja parantuminen kuuluu yhtä aikaa ihmiselle. Se on lahja. Kiitos Jeesus. Kiitäpäs Matti sinä tässä nyt näistä. Kiitos Herra, että sinä otit vastaan nämä etsivät sielut tänä iltana. Oh, halleluja. Kiitos, että me saamme heidän kanssa ylittää sinua. Jesus. Kiitos, että heistä tuli Jumalan lapsia. Amen. Halleluja. Kiitos, että sinä annoit kaikki heidän syntinsä anteeksi. Jeesuksen veressä. Kiitos, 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 että sinä nyt juuri, Herra. Amen. Halleluja. Täytät heitä ilolla, rauhalla ja pyhällä hengellä. Kiitos, kiitos, sinun voimasi laskeutuu, halleluja! Amen. Halleluja, sinä luot uutta! Amen. Sinä synnytät uudesti ylhäältä, halleluja! Kiitos, että saamme oikein kiitoksen kanssa tämän uuden voiman vastaanottaa! Halleluja, halleluja! Kiitos voimasta! Kiitos, kiitos, että sinun henkesi liikkuu ja luo uutta, halleluja!
Halleluja, Jeesuksen nimessä. Halleluja. Amen. Kiitos.